Joo, oikein hyvää aamupäivää teille kaikille. Mulla on vähän ääni mennyt, mutta toivottavasti se ei haittaa tahtia. En tiedä, mistä syystä on mennyt. Ei mulla ole yhtään kipeä olo kyllä. Että siinä mielessä ei ole tarkoitus ei ole tartuttaa ketään täällä. Toi, mä oon pahoillani, että tuli vähän myöhässä. Että meillä oli toinen tilaisuus tuolla Säätytalolla ja me muutama jouduttiin sitten osallistumaan sinne ja menetettiin toi alku tässä. Eli mä kerron teille väkivaltaisen radikalisoitumisen ennaltaehkäisystä Suomessa, minkälaista työtä me tehdään. Ja mä tiedän, että mä oon teidän ja lounaan välissä, joten yritän olla nopea. Ja sitten vielä yksi asia, että mulla ei ole kello, että jos joku sitten vihjaa, että miten paljon mulla on aikaa jäljellä. Ensimmäiseksi taustasta. Pohjoismaitahan pidetään aina hyvin samanlaisina ja monessa asiassa samanlaisia ollaankin. Ja mitä kauemmas mennään, niin sitä enemmän samanlaiseksi tunnetaan. Mutta sitten meillä on myös eroja. Ja Suomessa on ollut paljon väkivaltaista radikalisoitumista ja ekstremismiä 1800-luvun lopulta suunnilleen toiseen maailmansotaan. Silloin me ei ehkä käytetty näitä sanoja, väkivaltainen radikalisoituminen tai väkivaltainen ekstremismi, mutta tämä ilmiö on tuttu ja tämä on minusta tosi tärkeä asia tiedostaa, koska nyt kun meillä oli noin vuosi sitten tämä Turun isku, niin silloinhan niin kuin julkisuudessakin kovasti puhuttiin, että ensimmäinen terroristi-isku Suomessa. Ja, mutta näinhän ei ollut. Toi on mielenkiintoinen toi esimerkiksi toi Teemu Keskisarjan kirja, Vääpeli Teen tapaus ja muita kertomuksia suomalaisesta terrorismista. Se on sellainen, minkä lukee ihan ilokseen. Se on mielenkiintoinen. Ja sitten toi Poprikovin murhahan on hyvä esimerkki siitä, että toisen terroristi on toisen vapaustaistelija. Me ei Eusen Soomania terroristiksi nimitetä, mutta luulen, että jos hypätään itärajan toiselle puolelle, niin siellä häntä hoitaisi nimittäin ihan eri sanoilla. Ja jos ajatellaan Lapuan liikettä 30-luvulla, niin sehän oli niin kuin mun käsittääkseni väkivaltaista ekstremismiä ihan puhtaalla. Siinä väkivaltaa käytettiin oman aatteen ja maailmankuvan edistämiseksi. Oli kyydityksiä, muilutuksia ja ihmisiä tapettiin. Ja sitä tappamista pidettiin oikeana sen takia, koska se oli oman ideologian mukaista. Sen jälkeen oli rauhallisempaa aina tuohon 2000-luvulle asti. Tästähän on Tommi Kotonen tehnyt esimerkiksi, mutta Tommi oli täällä, onko se Tommi täällä? Joo, no siellähän Tommi on. Tommi teki esimerkiksi kirjan siitä, että miten väkivaltainen äärioikeistolaiset liikkeet on toiminut Suomessa tuohon aikaan. Sekin on ihan hyvää tietoa ja antaa sitä perspektiiviä, että mitä kautta tähän on tultu. No 2000-luvulla Suomessakin tuli ihan uusi tilanne. Ja siihen vaikutti monet asiat, varmaan tämä kansainvälinen tilanne, 9.11. terrori-isku, joka nosti terrorismin niin kuin puheenaiheeksi koko Euroopassa, koska isku tapahtui Amerikassa, olihan näitä iskuja ollut sitä ennenkin. Internet mahdollisti nopean viestinnän ja tällaisten ideologioiden ja ajatusten vaihdon, pienten yksittäisten yksilöiden liittymisen sellaiseksi osaksi suurempaa kokonaisuutta. Ja globalisaatio, mikä on varmaan ollut sellainen suuri jota osa väestä kokee globalisaation epäkohtana ja osa on siitä hyötynyt. Että syntyi tällaista niin kuin ikään kuin kasvualustaa sinne. Ja polarisaatio ja vastakkainasettelu lisääntyi myös Suomessa. No Suomella on kuitenkin vahvuuksia, mitkä mun mielestä aina kannattaa ottaa huomioon, että Suomessa on edelleenkin vahva sosiaalinen koheesio. Nythän tällaista sosiaalista koheesiota ja konsensushenkeä ja tällaista pyrkimystä yhteistyöhön ja yhteistoimintaan, niin sitähän vähän niin kuin monessa kohtaa halveksitaan ja pidetään tylsänä, enemmän sellaista vähän actionia ja räyhäkkyyttä. Mutta oikeasti sehän on ollut se, mikä on Suomen nostanut toisen maailmansodan jälkeen tällaiseksi hyvinvointivaltioksi, mikä me ollaan. Että itse kyllä peräänkuulutan sen arvostusta siitä riippumatta, että voi välillä tuntua vähän tylsältäkin. Ja korkea luottamus viranomaisiin ja instituutioihin. Et Suomessa esimerkiksi poliisi luottaa noin viimeisimmän kyselytutkimuksen mukaan 95% kansalaisista, mikä on korkea luku. Ja tämähän on väkivaltaisen radikalisoitumisen ennaltaehkäisyn kannalta erittäin tärkeä asia. Ja muihin instituutioihin, koulutuslaitoksiin ja kaikkiin näihin luotetaan myös. No, mikä on tilanne tällä hetkellä Suomessa?
Väkivaltainen äärioikeisto on noussut vahvasti esille. Meillä on pohjoismainen vastarintaliike. Viime joulukuussahan Pirkanmaan käräjäoikeus kielti sen ja tällä hetkellä juttua käsitellään Turun hovioikeudessa ja sitten jos se menee siellä läpi, niin sen jälkeen se on, niin kuin sen toiminta on kielletty Suomessa. Me ei viranomaisina uskota, että sen toiminta lakkaa, mutta joka tapauksessa se tekee sen huomattavasti vaikeammaksi. Ja toisaalta viranomaisten toiminnan niin kuin paljon helpommaksi sitä vastaan. Tämä on erittäin tärkeä asia minusta laajemminkin. Sitten meillä on skinejä, joista osa on tällaista väkivaltaista ääriliikettä, ääriajattelua edustavia. Sitten meillä on tullut nämä maahanmuuttovastaiset liikkeet, Suomi ensin rajat kiinni, Soldiers of Odin, jotka on tavallaan siinä skenessä, mutta ei välttämättä ole samalla lailla niin kuin ääriväkivaltaa käyttäviä, mutta yksilötasolla on selvää päällekkäisyyttä esimerkiksi pohjoismaisen vastarintaliikkeen ja näiden kolmen muun ryhmän välillä. Ja nyt on sitten kiinnostava nähdä, kun mitä tämän oikeusjutun kanssa käy, koska sittenhän varmasti niin kuin pohjoismainen vastarintaliitekin joutuu muuttamaan toimintaa ja etsimään ehkä uusia liittolaisia. No, väkivaltainen äärivasemmisto, anarkistit ja radikaalit ympäristöliikkeet. Suomessa on ympäristöliikkeistä ollut kokemuksia viime vuosina, koska meillä on näitä ydinvoimalahankkeita menossa. Siellä on ollut väkivaltaistakin toimintaa ja hyvin kansainvälistä, että sinne on tullut ihan Amerikkaa myöten anarkistia osallistumaan. Ja väkivaltainen äärivasemmistohan on niin kuin Euroopan laajuisesti nousussa. Ja tämä on asia, mihin mekin kiinnitetään jatkossa ihan enemmän huomiota. Ja sitten on uskonnolla perusteltu väkivaltainen ekstremismi. Ja meillä Suomessa terrorismin uhka on tällä hetkellä tasolla 2, korkein on 4. Se on ollut siinä jo pidemmän aikaa. Terroristiset vierastaistelijat ja heidän perheensä on niin Suomessa kuin muissakin maissa iso kysymys. Suomestahan lähti viranomaisten tunnistamana yli 80 henkilöä Syyrian Irakin taistelualueelle. Todellisuudessa luku lienee jotain 100 pintaa vähän yli. Lapsia vietiin, noin 30 lasta vietiin alueelle vanhempiensa mukana ja alueella on syntynyt arvioiden mukaan ehkä noin 10 lasta. Ja nyt sitten huolena on se, että millä tavalla, mitä tapahtuu, kun nämä palaa siellä, millä me saadaan nämä lapset ja muut integroitua takaisin yhteiskuntaan. Ja sitten meidän pitäisi saada ne henkilöt, jotka on osallistunut terroristiseen toimintaan, niin syytteeseen. Mutta meillä on haasteena se, että taistelualueelle matkustamisen kriminalisoiva laki tuli voimaan joulukuussa 2016. Eli suurin osa näistä lähti ennen sitä ja meidän on sitten sen oikeusjuttua varten saatava ihan todisteet siitä, mitä nämä yksittäiset henkilöt on tehnyt, että pelkkä tämä matkustaminen ei riitä, mikä tekee sen huomattavasti monimutkaisemmaksi. Ja sitten meillä on kotimaassa radikalisoituneet, kotoperäinen radikalisoituminen on isompi uhka, koska ISIL ei enää kärsi sotilaallisen tappion, niin se tavallaan strategia muuttui ja yhä enemmän panostetaan siihen, että pyritään radikalisoimaan erityisesti nuoria heidän kotimaissaan yllyttämään iskuihin. Ja sitten yksittäiset toimijat on tietysti aina uhkana. Motivaatio voi olla mikä tahansa ja meillähän on kokemusta näistä koulusurmista. No, tässä näette meidän kansalliset määritelmät. Nämä on tuossa kansallisessa toimenpideohjelmassa päätetyt ja tämän mukaisesti on menty, eli me kiinnitetään huomiota väkivaltaan. Eli väkivaltainen ekstremismi on sitä, että väkivaltaa käytetään, sillä uhataan, se oikeutetaan tai siihen kannustetaan aatemaailmalla perustellen. Me on jätetty niin kuin tavallaan se kysymys siitä, että minkä verran ajattelu on sitten niin kuin väkivaltaista ekstremismiä, niin se pois, koska siinä tulee aina se haaste, että jos viranomainen rupeaa ihmisten ajatuksia miettimään, niin ajatuspoliisina ollaan hyvin nopeasti. Ja sitten se, niin kuin se on tosi epämääräistä kaikin puolin, niin sen takia me on keskitytty tähän väkivaltaan ja toi määritelmä on toiminut hyvin. Ja väkivaltainen radikalisoituminen on se prosessi, missä ihan tavallisesta tallaajasta sitten tulee sellainen henkilö, joka hyväksyy sen, että toista ihmistä kohtaan voi tehdä väkivaltaa tai jopa tappaa sen takia, että tämä henkilö koetaan jollain tavalla viholliseksi ja on niin kuin aatteen perusteella vihollinen. Ja aatemaailmaa me on myös määritelty, eli me lähdetään siitä, että se on varsin laaja tällainen niin kuin
joukko ajatusrakennelmia, jotka perustuu tällaisiin tulkintoihin, tällaisista perustavaa laatua olevasta asioista, kuin esimerkiksi ihmisryhmistä, maailmasta, uskonnosta, ihmisten ja valtioiden välisistä suhteista, se mikä on pyhää ja mikä ei ole pyhää. Että nämä kolme määritelmää on nyt ollut tuosta 16 vuoden alusta lähtien, ja oma käsitys on, että näiden perusteella on pystytty hyvin toimimaan. Me ollaan tehty kansallisia toimenpideohjelmia. Meillä on Suomessa sellainen tilanne, että me on tehty tätä työtä tosi pienillä resursseilla, mikä on tullut nyt esimerkiksi Turun puukotuksista, kun on tehty tämä onnettomuustutkintakeskuksen raportti, josta te kuulette myöhemmin iltapäivän, niin siihen tuotiin myös esille se, että Suomessa väkivaltaista radikalisoitumista on ehkäisty niin kuin todella pienillä resursseilla. Niin sen takia meidän on ollut mietittävä koko ajan, että miten me toimitaan mahdollisimman tehokkaasti. Ja me on lähdetty siitä, että meillä on kansallinen toimenpideohjelma ja sit siitä niin kun se viedään sit paikallistasolle asti, ottaen tietysti aina huomioon se paikallinen tilanne. Tuossa edellisessä puheenvuorossa hyvin korostettiin sitä, että miten tärkeää on luoda se oma paikallinen tilannekuva, ja sitä me korostetaan kanssa. Et ei voi ennaltaehkäistä mitään, jos ei tiedä, mitä on niin kun ennaltaehkäisemässä. Ensimmäinen ohjelma oli 2012, se me tehtiin vähän niin kuin viranomaisporukassa. Toinen ohjelma 2016 hyväksyttiin huhtikuussa silloin. Anteeksi. Ja että siinä oli niin kuin aika lailla niin kuin ihan kansainvälisestikin poikkeavaa se, että se tehtiin laajassa yhteistyössä eri viranomaisten kanssa. No viranomaisten kanssa vähän kaikki tekee näitä toimenpideohjelmia, mutta meillä oli mukana myös järjestöt ja yhteisöt, paikallisia toimijoita. Et me pyrittiin niinku osallistamaan mahdollisimman paljon väkeä siinä ihan alkuvaiheessa. Ja se ajatus oli se, että et mehän ei viranomaisina, meillä on oma näkemys, varsin kapea näkemys tähän asiaan, että se paljon tietoa tulee sitten muilta toimijoilta, ja mitä enemmän erilaisia näkemyksiä, sitä parempi. Ja tämä on minusta ollut sellainen hyvä käytäntö, jota suosittelen kaikille, että tehkää alusta lähtien yhteistyössä eri ryhmien kanssa. Mä esimerkiksi kävin sitten tuossa loppuvaiheessa, kun se ohjelma oli melkein valmis, niin vierailin erilaisissa näissä rukoushuoneissa ja näissä, ja kysyin näitä imaameilta ja muilta, että mitä te koette, että onko tämä ohjelma leimaava teidän mielestä? Et ollaanko me käsitelty aihetta sillä tavalla, että se leimaa muslimeja ja islamia? Ja sitä kautta mä sain sitten palautetta, että me pystyttiin tarkistamaan sitä. Musta se oli paras kysyä niiltä, jotka asiasta eniten tietää. Ja meillä on nyt tarkoitus, että me arvioidaan tämä nykyinen ohjelma nyt syksyllä, ja sitten me tehdään uusi ohjelma keväällä. Suomi on EU-puheenjohtaja ensi syksystä lähtien, ja sen takia me ajateltiin, että on hyvä olla uusi tuore ohjelma sitten siinä, koska tämä tilanne on aika lailla muuttunut vuodesta 2016. Ja arvioinnissa mä oon funtsinut alustavasti, että voisi esimerkiksi paikallisen toiminnan arvioida siinä, koska sitten se on musta sellainen yksi asia, mihin me ehkä tarvitaan jatkossa niin enemmän sellaista pistää siihen paukkuja, että miten paikallisesti pystytään tätä työtä tekemään vielä nykyistä paremmin. Tässä te näette Suomen strategian ihan pähkinänkuoressa. Eli kohteena kaikki väkivaltaisen ekstremismin muodot, joita Suomessa esiintyy. Tämä on ollut lähtökohta alusta lähtien. Ja sitten tietysti ihmisoikeudet ja oikeusvaltion periaatteet. Tätä ei voi sanoa itsestään selvänä, koska mitä enemmän me nyt mennään eteenpäin tämän asian kanssa, niin näkee, että aika lailla eriskummallisia ratkaisuja tehdään ihmisoikeuksien oikeusvaltioperiaatteiden näkökulmasta ihan Euroopassakin. Ja sitten toi tiivis yhteistyö, siitä jo mainitsinkin tässä. Sitten tämä vuorovaikutus ja avoimuus. Me yritetään olla avoimia tässä ja sillä tavalla, että puhuttaisiin niistä sitten kaikista asioista, ettei tulisi sellaisia niin kuin tavallaan vähän hämärän peitos olevia asioita, koska niistä asioista, joista ei puhuta, niin niistä rakennetaan sitten ihan omia tulkintoja, jotka voi olla oikeita tai vääriä.
ja sitten, tai väärinymmärryksiä. Mutta samalla meillä on selkeä koordinaatio, sisäministeriöllä on tämä koordinaatiovastuu, ja se perustuu ihan siihen, että me käytiin läpi näitä säädöksiä ja määräyksiä eri ministeriöiden tehtävistä, ja sieltä tämä vastuu sitten tuli. Me käytetään kovia ja pehmeitä keinoja rinnakkain, eli että jos vaaditaan, niin pistetään kovat keinot peliin, mutta toisaalta koko ajan pidetään mielessä, että ihmisillä on mahdollisuus niin kuin uuteen alkuun, jos on aito tahto ja halu siihen. Että ei suljeta ovia. Sitten yksilöihin kohdistuvia interventioita. Näissä keskeisin on ankkuritiimi. Tiimit, joita on tällä hetkellä kaikkien poliisilaitoksen alueella joissain muodossa. Se on moniammatillinen ryhmä, missä on poliisi, sosiaalitoimi, psykiatrinen sairaanhoitaja, usein myös nuorisotoimi tekee työtä yhdessä. Tästäkin te kuulette sitten iltapäivällä ihan erikseen esityksen. Ja sitten hyödynnetään peruspalveluja. Se on lähtökohta. Suomessa on ihan älyttömän paljon kaiken näköisiä palveluja. Ongelma on se, että millä tavalla ihmiset löytää näitä palveluja ja syntyy se kytkentä niin kuin näihin palveluihin. Tähän liittyen meillä on menossa sellainen rajapintahanke, jonka avulla me yritetään saada selkeämmät niin kuin toimintamallit tähän. Ja tämäkin perustuu siihen onnettomuustutkintakeskuksen raporttiin, josta kuulette sitten iltapäivällä. No, tietoa tarvitaan koko ajan, ja sitten meillä on tavoitteena nuorten naisten ja uskonnollisten yhteisöjen ottaminen mukaan työhön. Että nuo nuoret varsinkin, niin ne on musta sellainen jatkossa painopiste, että millä tavalla saadaan nuoret paremmin mukaan. Ja sitten naiset kanssa, niin kuin naisnäkökulma. Nythän on paljon puhuttu tästä gender approachista, ja se on varmaan meilläkin tärkeä. Tästä me tarvittaisiin Suomesta ihan tutkimustakin lisää. Meillä on tämä yhteistyö, koska meillä on ollut niin kuin vähäiset resurssit, niin me on panostettu tähän yhteistyöhön. Tässä te näette niin kuin näitä toimijoita, että meillä on kansallinen verkosto, jonka sisäministeriö on asettanut, jos on jäseninä eri viranomaiset ja järjestöt. Ja sitten meillä on näitä muita, joita tähän ympärille on rakennettu, niin on sitten mukana myös näissä paikallisessa yhteistyössä. Että tämä on niin kuin se rakenne kansallisesti, sitten paikalliset. Meillä on paikallisia toimijoita myös tässä kansallisessa verkostossa. Että me yritetään pitää se, niin kuin se käppi kansallisen toiminnan ja paikallisen toiminnan välillä mahdollisimman pienenä. Ja sitten ajatus on se, että kaikilla on erityisosaamista ja sen yhdistäminen niin tuo parhaan lopputuloksen. Me on tehty kirkon ulkomaanavun kanssa jo joulukuussa 2014 yhteistyösopimus. Se on ollut tosi tärkeä, tuottanut hyvää tulosta. Sen kautta on naisjärjestöt tullut tähän työhön mukaan. Et esimerkiksi Martat on järjestänyt näitä kokkauskursseja naisille, minkä yhteydessä on pystytty sit puhumaan myös radikalisoitumisesta. Paljon helpommin kokkauksen lomassa kuin aloittaa pelkästään radikalisoitumiset. Sitten meillä on rikosuhripäivystys tässä, tärkeä asia. Pieniä järjestöjä on paljon. Meillä on kaiken maailman Somaliliiton projekteja tällaisia, niin me yritetään niitäkin kytkeä tähän kansalliseen työhön ja myös niin kuin tukea näitä pieniä järjestöjä, koska niiden niin kuin toiminta on tosi tärkeää. Sitten nuorten järjestöt voisi olla mukana paljon enemmän kuin on tällä hetkellä, mutta sitten meillä on nuorten muslimien järjestöt mukana tähän, tässä, joka on ollut musta ihan korvaamattoman arvokasta, että erilaisia hankkeita, täälläkin on Muvenna-hankkeen edustajat, ja tuossa mä olin pyöreän pöydän keskustelussa Säätytalolla just hetki sitten, sielläkin Muvenna mainittiin sellaisena onnistuneena hankkeena, että me tarvitaan näitä nuorten järjestöjä, tarvitaan järjestöjä. Radinet Exit-toiminta on ollut vuodesta 2016. Siihen mä en sen enempää, koska siitäkin tulee iltapäivällä oma esityksensä. Ja sitten tarkoitus on kytkeä nämä muutkin väkivaltatyötä tekevät järjestöt tähän, koska kysehän on väkivallasta. Sitä vaan perustellaan ideologiolla, mutta väkivallasta siinä on ja väkivaltaongelmasta kysymys. Sitten meillä on tutkijoiden verkosto. Leena Malkki Helsingin yliopistolta vetää taas tutkijaverkostoa, ja se on ollut myös tosi tärkeä tässä, että me yritetään sitä, että tietoa perustuvaa toimintaa, mikä kuulostaa yksinkertaiselta, mutta ei ole välttämättä kovin helppoa, koska tällä alueella varsinkin on tosi paljon ennakkoluuloja ja kaiken maailman niin kuin ajatuksia, joita pitää koko ajan kyseenalaista. Ja sitten uskonnolliset yhteisöt on meille tärkeä yhteistyökumppani, että Suomessahan on perinteisesti luterilainen kirkko ollut vahvassa asemassa ja kirkko toimii tiiviissä yhteistyössä
viranomaisten kanssa ja viime vuosina kirkkokin on joutunut ihan tällaisen vihapuheen ja niin kuin voi sanoa ekstremistisen toiminnan kohteeksi. Sitten meillä on yhteistyötä muslimijärjestöjen kanssa, juutalaisjärjestöt. Juutalaiset seurakunnat on tärkeä sen takia myös, koska hehän on niin kuin terroristin kohteita ja kohdistuu yhä enemmän niin kuin väkivaltaa. Ja toi antisemitismihän on nostettu nyt Euroopan unionin tasolla yhdeksi sellaisessa ekstremismin muodoksi, johon tullaan kiinnittämään yhä enemmän huomiota. Eli tällaisella porukalla me tehdään ja me niin kuin mä sanoin, niin että sellainen mutkaton välitön vuorovaikutus voi soittaa ja kysyä, eikä ole sellaista niin kuin kankeutta sit siinä. Tässä te näette tämän meidän nykyisen toimenpideohjelman keskeistä sisältöä. Tässä on asioita, joita me on tehty niin kuin kaikkiin muotoihin kohdistuvina toimenpiteitä. Jos mä nyt jotain nostaisin tästä esille, niin varmaan olisi esimerkiksi toi viharikosta ja vihapuheen torjunta. Et me on otettu se tähän mukaan heti alusta lähtien sen takia, koska vihapuhehan on väkivaltaisille ääriliikkeille niin yksi keino levittää sitä sanomaa ja propagandaa. Ja ero esimerkiksi terroristisen propagandan ja vihapuheen välillä on tosi häilyvä. Ja jos puhutaan niin kuin työstä kunnissa, niin siellähän on paljon helpompi niin kuin ruveta miettimään vihapuhetta kuin esimerkiksi sitä, että miten terroristista propagandaa torjutaan, vaikka kysymys on varsin samasta ilmiöstä. Ja sitten toi kommunikaatiota me on kovasti niin kuin tässä kansallisessa yhteistyöryhmässä pohdittu, mutta sanotaan, että se on ollut yksi vaikeimmista asioista. Se, että millä tavalla se saadaan oikeasti, että se kommunikaatio tai viestintä on teko, ennaltaehkäisevää toimintaa tukeva teko, että se ei ole vaan niin kuin viestintää. Tätä me on pähkitty tässä pari vuotta ja on tullut pikkusen edistystä, mutta olisi voinut tulla vähän enemmänkin. Sitten poliisi on meillä tärkeä toimija tässä ja poliisilla on näitä erityisvastuuta. Esimerkiksi tämä ankkuri, moniammatillinen ankkuri toimii poliisilaitosten yhteydessä. Sitten meillä on nettipoliisitoimintaa. Ja tällainen valtakunnallinen uhkatoiminto, jolla pyritään saattamaan sellaiset henkilöt, joihin liittyy niin kuin selkeä väkivallan uhka, mutta joihin ei päästä käsiksi niin kuin rikoslain keinoin, eikä myöskään esimerkiksi mielenterveyslain keinoin. Niin nämä henkilöt tämän valtakunnallinen uhkatoiminnon kautta pyritään saamaan nopeutetusti jonnekin hoitoon. Ja sitä kautta laskemaan sitä mahdollisen väkivaltaisen teon riskiä. Sitten meillä on eri muotoihin kohdistettuja toimenpiteitä. Väkivaltaisesta äärioikeistosta toi tutkimus tulee valmistumaan ihan lähiaikoina ja se Helsingin yliopisto julkaisee se ja siinä tulee hyvää tietoa, tärkeää tietoa meille kaikille. Sitten tämä väkivaltainen äärivasemmisto ja radikaalit vaihtoehtoliikkeet, siinä on niin kuin tällä hetkellä ollut painopistettä, että millä tavalla nämä mielenosoitukset hallitaan, koska mielenosoituksethan on yksi keskeinen tapa esimerkiksi lisätä tätä vastakkainasettelua, tehdä tätä toimintaa näkyviksi, että poliisi on panostanut siihen. No sitten uskonnolla perustelussa, niin silloin kun me tehtiin tämä ohjelma, niin silloin oli matkustaminen Syyrian ja Irakin taistelualueelle kuumimmillaan. Ja sen takia se oli tässä aika vahvasti esillä. Me valmisteltiin sitten tällainen moniviranomaisten yhteistyön ja yhteistyön järjestöjen kanssa perustuva toimintamalli, niin joka valmistui noin vuosi sitten keväällä ja sitä nyt niin kuin ollaan toimeenpantu. Tällaisia nämä. Ja tämähän kaikki osoittaa, mitä mä kerroin tästä toimenpideohjelman sisällöstä, että nyt on aika sitten lähteä miettimään, että mitä jatkossa. Kansainvälinen yhteistyö on tosi tärkeää. Meillä on pohjoismainen yhteistyöverkosto, mihin kaikki Pohjoismaat kuuluu ja kerran vuodessa suunnilleen ministerikokous siihen liittyen. Ja siellä me jaetaan tietoa ja hyviä käytäntöjä, järjestetään seminaareja. Tanska oli edellinen puheenjohtaja. Siellä on, Tanska järjesti esimerkiksi sen naiset väkivaltaisissa ääriliikkeissä seminaarin Kööpenhaminassa, mikä oli oikein hyvä. Ja sitten me tietysti seurataan silmäkovana Ruotsin ja Tanskan näiden kansallisten keskusten toimintaa ja kokemuksia niistä. Me ollaan mietitty Suomessakin, että tarvittaisiko tällainen keskus. Ei kukaan ottanut kantaa. Mun oma mielipide on se, että ehkä ei nyt kannata ihan niin kuin pelkästään tämän ympärille, mutta tietysti jos ennaltaehkäisyä noin laajemmin miettii, niin sitten voisi miettiä sitä niin kuin osana tätä. Ja tämä minusta niin kuin liittyy siihen, että me katsotaan, että väkivaltainen ekstremismi ja radikalisoituminen niin kuin pitäisi kytkeä siihen, että mitä yhteiskunnassa muutenkin tapahtuu, eikä niin kuin tuijottaa sitä jonain tällaisena
erityisenä, että nuorilla varsinkin, niin siellä voi olla vaikka minkä sorttista ongelmaa takana, ja sitten se vaan niin kuin ilmenee tällaisena, että ruvetaan meuhkaamaan jossain väkivaltaisessa ääriliikkeessä. Että musta tätä ei saisi kadottaa. Mutta se, mitä mä oon Tanskan keskuksessa pari kertaa vierailu, niin sehän on hyvää toimintaa siellä. Ruotsiin on vielä päässyt, kutsua odotella. Ja sitten on EU-tasolla on tehty vuoden verran tosi paljon työtä. Syntyi tällainen korkeintason työryhmä, teki raportin, jossa sitten esitettiin tällaista uutta koordinaatiomekanismia EU-tasolle. Ja nyt komissio on perustettu sellainen sihteeristö, mihin jäsenvaltiot ja lähettää edustajia, ja sitten siellä on myös niin kuin komission virkamiehiä, ja sen tehtävä on koordinoida koko tätä hommaa niin kuin EU-tasolla, tukee jäsenmaiden välistä yhteistyötä ja sitten myös yhteistyötä kolmansien maiden kanssa. Ja sitten tätä kokonaisuutta ohjaa tällainen steering board, jonka nyt eka kokous on ensi kuussa, mä oon siinä Suomen edustaja. Ja sitten on tällainen Prevent Policymakers Network, joka näitä tällaista niin kuin torjuntahommaa miettii sitten kansallisia strategioita. Siinä on minä ja sitten Kilpeläisen Timo poliisista. Ja sitten tietysti Rani, jolla on aktiivisia ollut ESCN, eli tämä European Strategic Communication Network ja nämä kaikki. Mutta se, mikä tässä on niin kuin positiivista, on se, että tämä homma ei olisi ihan näin hajanaista jatkossa, jos tämä koordinaatiomekanismi niin kuin toteutuisi nyt hyvin. Ja sitten YK, Etyj, Euroopan neuvosto, näähän kaikki häärii nyt tässä asiassa, mikä sinällään on hyvä, mutta toisaalta ajattelen, että aika lailla päällekkäisyyttäkin tehdään kyllä. Me ollaan oltu pari kertaa YK:ssa vuonna 2017 ja sitten nyt tänä vuonna esittelemässä Suomen toimintaa. Siitä on oltu kovin kiinnostuneita nimenomaan tämän yhteistyöulottuvuuden takia, mikä ei varmasti, niin kuin kiitos siitä kuuluu koko tavallaan sille tavalle toimia, mikä Suomessa on. Että meillä yhteistyön tekeminen on helpompaa ehkä kuin monessa muussa maassa, just että vähän väkeä ja iso maa ja sitten noita resurssejakaan ei ole ihan häävisti ollut tässä, niin yhteistyö on yksi tapa sitten tässä toimia. Nyt mä pääsin loppuun tässä esityksessä ja toivottavasti huomasin nyt kaikki teidän kannalta ehkä kiinnostavat asiat tuoda esille ja voidaan jatkaa keskusteluakin sitten tämän päivän aikana. Kiitos.